kuinka paljon, ja näin sitten erkkaa Mitsubishillä tuonne reitille. Ja sitten nelivetoluokkaa. Tänään voittajat Tuukka Halli ja Mäntsälän Moottorikerho ja Mitsubishi Lancer. Ja toinen Aleksi Röyhkiö, PR Racing, Skoda Fabia. Ja kolmas Joa Iivari, Korpilainen urheiluautoille, Skoda Fabia. Ja hae nelivetokuskit myös pullot auki. Ja sama heileen öljyä tulee ja vielä Kerheri painepesuri sitten Tuukalle tuonne Mäntsälän viemiseksi. Tässä on muuten. Kuka ajaa kotiin? Luokka 7 voittaja Tuukka Halli ja Mäntsälän Moottorikerho Mitsubishi Lancer. Tarviinko mä avata? Älä avata. Luokka 8.